nyt lämpimässä. Tuli ehkä nukuttuu pari yötä vähän. Huomisen painet mä myös huomiselle jätän. Koodaa tekstaa, pistä mulle viestiä. Voitaisko nähdä? Ehkä vielä tänään. Tuli ehkä nukuttuu pari yötä vähän. Huomisen painet mä myös huomiselle jätän. Koodaa tekstaa, pistä mulle viestiä. Voitaisko nähdä? Ehkä vielä tänään. Kooda late night, suora FaceTime. Linkataan ja tehdään tästä yhdessä meille vibe. Jos tää ilta venyy vähän myöhään, se on fine. Mitä jos me huomennakin vielä tavattais?